Alussa oli suo, kuokka ja sketsi. Ja Jumala näki, että sketsi oli hyvä. Hyvää päivää. Päivä. Satutteko tietämään, millä Wittgenstein hurmasi vaikutus? En tiedä. Kerro. Kielipelit. Sketsin huumori ei kuitenkaan auennut kansanmiehelle. Vain muutamat älyköt naureskelivat partaansa sen nähdessä. Niinpä sketsin lisääntyessä sen älykäs huumori ei periytynyt sen jälkeläisille, vaan erilaisten mutaatioiden kautta vain sen olemassaoloa edistävät ominaisuudet jäivät jäljelle. Sen huumorin diversiteetti eli monimuotoisuus laski, jotta se pystyisi miellyttämään sketsejä kuluttavia massoja. Näin sketsi kehittyi vaiheeseen, jossa se lainasi vanhoja huumorin klassikkoja. No moro. Terve. Tiedätkö miksi minun nenä ei ole 30,48 senttimetriä pitkä? Mä en tiedä, kerro. Koska silloin se olisi jollakin. Mutta vieläkään ei kansaa naurattanut. Sketsi oli vieläkin liian vaikeatajuinen. Onneksi evoluutio kehitti sketsiä kohti kansantajuisempaa ilmaisutapaa, josta liika akateemisuus olisi karsittu pois. Kului vuosia ja vuosia, kunnes... Tiedätkö mitä? No mikä? Kansa rakastui sketsin helposti ymmärrettävään hauskuuteen, minkä tajuamiseen ei tarvinnut kirjasivistystä. Migraation myötä sketsin hyvät ominaisuudet periytyivät ja syntyi niin sanottu paskahuumori.